Kyllä se vaan nyt meni tää kahvi pahan makuiseksi, täytyy heittää se menemään. Heitetään se helvettiin. Mulla vähän palo kuulkaas tää mun keitos. Mut mä meinaan sen syödä, kun ei tässä mun mielestä oo mitään nyt silleen erikoista. Mä luultavasti saan täältä reunasta nyt tätä otettua. Tästä ei tule tätä mustaa kovin paljon. Ihan vähän vaan. Noin. Mut kyllä mä meinaan noikin tuolta vielä ottaa hyödynnykseen. Mähän en ruokaa helvettiläinen heitä menemään. Yritän ottaa tästä nää. Nää vielä talteen. Sitten tää pitäisi jotenkin liottaa. Mä luulen, että kun mä keittelen makarylliä tässä, niin mä saan kyllä nää aromit vielä täältä talteen. Maukasta iltapalaa. Mut tää vähän nyt häiritsee, tää vähän niinku palo pohjaa. Mut ei se nyt siitä vielä pahaksi mennyt. Esimerkiksi tän voi kyllä hyvin syödä tosta ja hyllää.